sä et ikinä tullut kotiin. Olin, mä en oo nukkunut yhtään. No, mut hyvä, että sä oot kunnossa. No, mut koita nyt keksiä jotain, jos sä et keksi, niin katsotaan. Moro. Jani oli hengissä. Se voi olla, että aika moni ei välttämättä tiedä tänä viikonloppuna, missä herääminen nyt on. Spring break! Woohoo! Perjantai-aamupäivä ja täällä on ihan pirusti jengiä rinteessä. Mä luulin, että menee kato selältä ja makasin, niin että se on joku näin korkea, niin mutta se olisi vielä pojat päät pois. Niin. Jätkät sit oli vähän korkeata. Olisiko no, pitää se olla. Voisi vielä kruisia tässä. Miten se bankkautuu? Kyllä se bankkautuu aika hyvin. Mä odotan sitä, että jonkun kantti lävistää ton batterijutun ja sit tuolta vuotaa ne nesteet pihalle. Nesteet on hyvinkin. Niin, siis eikö toi täys tölkki? Arsi on muuten tosi hyvä. Katsotte katto. Kyllä. Mitä mieltä sä oot Spring Breakista? Oli tosi hyvä. Se Aleksin takaikaa oli, tuuppa takaikaa oli muuten hieno. Ei muuta kuin after ski. Joo. No niin. Moi. Moro. Onneksi jatkella tällainen ergonominen työskentelyasunto. Nyt otti! Meit sillä on hyvä Facebooki. Mun meni suoraan sinne, ei tarvitse salasanaa. Täydet palkit. Rasse ottaa just yhteyttä ulkoavaruuteen täältä meidän katorajasta. Mä en tiedä mitkä alienit tänne tulee vielä laskeutua tämän päivän aikana. Mutta muuten, tää päivä on ollut oikein loistava. Hienot B-unit, sessarit oli Ruka Parkissa ja aurinko porotteli ihan näppärästi siinä. Niki ja Rasse tuli kuvailemaan tänne näin Eero-showta varten. Meikälän oli ihan ypö yksin viimeimmän täällä näin, mutta onneksi nyt on hyvät seurat täällä näin. Näillä pojilla kävi sellainen hyvä tuuri, että tämähän on Willis Westin näistä kaikista huoneistoista se isoin ja komein, tämä oikein mansion. Siis nopeasti kun katsoo, niin luulisi, että nämä on kaikki ihan samanlaisia, mutta ne ei oo. Tätäkö tää lumilautailijan arki on nykyään? Facebookia aamusta iltaan. Status update. Et Ruka. Still et Ruka. Ruka still. Viime vuonna Peeto sanoi, että spring break aina se on niin kuin samanlainen, mutta joka vuosi parempaan päin, niin voiko sanoa samaa tänä vuonna? Mä en vielä voi sanoa, koska ei vielä sunnuntai, mutta on ihan hyvin tässä vaiheessa ainakin jo. Yksi suuri plussa promo ja mahtava keikka varmaan tulossa. Toinen plussa B-Unit Invitational, hullu hyvä kisa, oli aika monta tiimiä.
laskemisen taso oli ainakin suksilla ihan hullun kova ja laudallakin nähtiin tuplia eteen sekä taakse, eli aika kova meininki. Sen jälkeen Peetu ja Jeppe alkoi törmäilemään sellaiseen isoon batteritölkkiin. Mä en tiedä, saako sitä auki vai ei. Ja tota, Willys Westis on aika rauhallinen meininki. Mä oon yllättynyt. Ja nyt kaikki on silleen, no niin, Sami on fileissä, siellä on rauhallista. Mä haluan tietää, miksi siellä on rauhallista. Terve. Tervetuloa taas vuotuiseen B-Unitin paikalle saapumisesittelyyn. Tässä on meikäläisen letukka. Hyvin kova naismagneetti. Sitten tota, Peetu tänä vuonna on voittanut niin paljon kisoja, että saanut niin paljon rahaa, että sillä oli tänä vuonna varaa ostaa tällainen prätkä. Stadista Rukalle, ei Hyvinkäältä Rukalle tulee silleen, paljonkohan Peetu saanut 16 tuntia. Sami, urheilija nuorukainen, niin potkii tällaisella potkukelkalla. Meri vetää pulkkaa perässään. Mä en tiedä, miten se on tullut. Joko se on alamäätsä laskea ja ylämäätsä vissiin dalsiin. Kai se kamoja voi säilyttää tuossa jotain lautamäkiä. Kyllä tuohon mahtuu, mutta tällaista tällä kertaa.